Oikein paljon tervetuloa pienen pelitestailun pariin. Pelin nimi on Realistic Summer Sport Simulator. Ja mä katoin tästä videon ja totesin, että mun on pakko testata tätä. Me otetaan ilman muuta Suomi. Anteeksi, jos äänet on kauhean kovilla. Mä kyllä säädin niitä vähän pienemmälle. Mä laitan latauslinkin tonne kuvaukseen, jos haluatte itse ladata tän pelin itsellenne. Mutta, oh my god. Fly, you fools! Fuck yeah, burn everything! Oh god. Oh my god. Ei vittu, mun on pakko laittaa facecamit tähän. Mennä kans pikku paussi tulee ennen videoon. Mä tiedän, kuvaako se silti. Kyllä se kuvaa silti. Pieni, mä säädän noita ääniä vähän vielä pienemmälle. Noin. Sitten mä haen ton facecamin. Venta. Liit. God damn it, mä sekoitan kas koko ajan. No, tuolta saadaan meille facecami. Oh my god. Kuka näitä tekee? Oh god, mulla menee tässä nyt hetki, mä säädän tän kaa. Tossa pitäis olla kaikki kodeksessa. Pistetään kamera päälle. Ja näin! Saimme facecamin myös kuvaan mukaan. Okei. Mikä? Facecamilla on ongelma. Joo, continue recording. Okei, uintia. Oh god. Mene. Mitä pitää tehdä? Oh god! Mikä tässä on näppäimet? What? Oh my god! Torpedo! What? Torpedo! Taas torpedo. Mitä? Mene! Fly you fool! 31.03. Oh my god. Vitsä, mä oon tullut kolmanneks. Huhuu. Oh god. Mikä? Race walking. Oh god. Ai, se kaatu. Mistä näitä pelejä tulee? Oh god. Kajak slalom. Oh my god. Oh god. Älä mene ohi siitä. Mä uskoisin ainakin, että näistä pitää vetää läpi. Ei! Mene sieltä. Kauhea virtaus. Nyt menee hyvin. Fuck yeah! Tää on kärkeä! Fuck yeah! Maailman etsä. Mitä? Painon nosto. Alright! Toiseks! Oh my god. Cycling. Fuck yeah! Oh god. Fuck yeah! En mä tiedä, pitääks tässä näin mennä, mutta yritetään nyt. Noni. Kaasua. Toiseks! Oh god. Mikä? Pole vault. Okei. Okay. Mikä tää peli on? Onko toi emotka? Katsokaa noi polvet! Mitä pitää tehdä? Oh god! Okei, tosta tulee siis penalti. Fuck yeah! Fuck yeah! Älä osu siihen, god damn it! Yeah, give a horse! Fuck me! Noni. Mä oon hävinnyt tän pelin.
Oh god. 66. Joo. Ei paljolla itse asiassa hävinny. Diving! Oh god. 22111. Nice. 1.4. Archeri. Tässä. Oh god, tossa aikaraja. 10. Fuck me! Fuck me! Fuck me! No sain mä 11 pojo. 65. Varmaa. Hyvä. I'm a superman! Mikä? 100 metrin juoksu. Deku, voi vittu. What? Ahaa. Mä en tiedä, onks tässä mitään aikarajaa. Ei, mutta tossa on toi poveri. Mun pitää vissiin se käyttää loppuun ja... Sit tota, ländää jaloilleen tohon. Sit mä katselin... Sellaisen... YouTubettaja kuin Yomi Mashin videon tästä. Sit normalisoidutaan... Täydellinen alastulo. 4.8. Kolmanneksi! Huhuu! Oh god. Hammer throw. Oh god! Kolmanneksi! Mitä? Et kaadu! Älä viit! Töks! Oh god! Keihää heitto! Mitä? Ai mä päässyt edes listaan. Okei! Okay. Semmonen oli! Fuck off! Loserit, mikä pois. Suomi Finland, perkele! Sellainen oli. Mikä realistic summer sport simulaattori. Oh god, satalta. Fuck yeah! Mä lupaan, että tällaisia pelejä ei tule enää ikinä. Tää oli ehkä paskin kaikista. Oh god. Jättäkää totta kai feedbackia, muistakaa painaa tykkää, jos haluatte joskus lisää tällaisia. Fuck off! Minä kiitän tässä vaiheessa. Minä olen Polikkatunne ja me palaamme ensi pelivideon merkeissä. Se on moro!